Alright. Okei, mä lentelen jonkun akka, niin sanokaa heti, jos sinne alkaa niinku signaali pätkimään. Vieläkö näkyy kuva? Vielä näkyy. Pikkusen sille aina vähän särähtelee, mutta et pysyy sille melko yhtenäis. Tuo takaisin. Joo. Vieläkö näkyy? Vielä näkyy. Okei, no nyt aletaan olla. Toista vähän. Noin. Hei. Vitsi mä tyy. Siis. Suklaa. Mitä jos kuvittelisitte, että ootte nyt lentokonepilotti, niin onko se lennettävä se kuva? No mitä lennettävää? Pystyisinkö minä lentämään siitä kuvasta tää lentokone? Kyllä. Mielellä varmaan. Kyllä me väikkaisin. Mielellä. Se just silleen sopivasti osoittaa vähän alaspäin, mutta myös silleen sopivasti suoraan. Tai ehkä ihan aavistus saisi olla niinku suoremmassa se. Jos sä oot mukaan ohjelmistolla suunnilleen. Miikka sen sille hienosti ohjaamme semmosen telineen. Vähän korkea. Tuleeks noin miten myöhässä noi ohjaukset vai? Tai Ei, kuva? Aika liveen. Joo. Tää on mulla ihan ensimmäinen kerta ikinä, kun mä lennän suoraan tuosta kuvasta. Me ollaan tuolla. No siis. Käy katsomassa tuolla tiellä autoja. Yltääkö kuvaa? Tota ei nyt- riskeerätä. Joo, back to the studio.